Skoda lisää vauhtia autokauppaan. Skoda Forman Comfort, erikoismalli, erikoiserä, erikoishintaan 61 900. Tervetuloa koeajolle. Voit voittaa kahden hengen matkan Prahaan. Häntä sanotaan seinäksi. Niin tukevasti hän seisoo. Tonilla ja minulla on suunnitelma. Voittajat harjoittelevat lujasti ja syövät viisaasti. Aloita Frostiseillä vuoden 1994 jalkapallon MM-kisojen virallisella aamiaisella. Rapiat maissihiutaleet ovat täynnä energiaa ja osa kunnon aamiaista. Ne ovat hurjan hyviä! Liikeri tuo, ja näytä taito sinuo. Kellos Frostis maulaa, pelin liikeri tuo. Niin tuo! Hei! Kun kesälomasi pukkaa päälle ja tarvitset uudet lomahousut, niin olemme varanneet sinulle paljon housuja 129 vaatehuoneelta. Monet pakastin rasiat ovat vaikeasti avattavia. Mutta uudessa Igloo-rasiassa on helposti avattava ja tiivis kansi. Kestää sekä mikrokäyttöä että konepesua. Uusi Igloo, helppo avata myös pakastettuna. Possun leike 39 markkaa koko heinäkuun ajan. Shell helmisimpukoista. Jaa, ensinnäkin poistaisin palvelumaksut eläkeläisiltä. Sitten, mutta vaatisin ystävällisyyttä. Siitä en tinkisi. Vanhemmat ihmiset ovat tottuneet semmoiseen. Vain yksi voi olla paras. Domino. Hei, me mennään Ähtäriin! Nalle perheen naapuriin! Nähdään hirvet ilvekset! Käydään monet vempaimet! Ilmaan hyppään sinne jään! Pyörän lempien ollenpään! Taikinassa musta kuono, joka leivurin! Hei, me tullaan Ähtäriin! Pian uuden